Eli siinä meillä kitaran standardivire, kaikki kielet erikseen lueteltuina. Tänään puhutaankin tosiaan vireistä nyt sitten vähän enemmän, eli meillä on tämän standardivireen lisäksi olemassa liuta muita virityksiä, joihin kitara voidaan virittää, ja kohta mennään vähän syvemmin niihin. Mutta sitä ennen pari sanaa tästä standardivireestä, eli se on monelle sellainen niin kuin perusoletus, että kitara on jossain vireessä, eikä sitä ehkä sitten sen kommin ajatellakaan, mutta sitä on ihan syytä ajatella. Mun mielestä jokaisen kitaristin on syytä ensinnäkin tietää ja tuntea oman kitaransa vire ja kielten nimet. Elikkä paksuin kieli on viritetty E:ksi. Toiseksi paksuin kieli on A. Kolmanneksi paksuin kieli on D. Kolmanneksi ohuin G. Toiseksi ohuin D, josta käytetään myös nimitystä H. Ja ohuin on taas E. Kas näin. Ja me tarvitaan tätä tietoa myös virittämiseen, eli jos me käytetään apuvälineenä vaikka viritysmittaria, niin se usein näyttää sen nuotin, missä kieli soi. Ja ei riitä, että seurataan vain virittimen viisareja, jolloin se on keskellä, ja oletetaan, että nuotti on vireessä. Se onkin ehkä vireessä, mutta ei välttämättä oikeassa nuotissa. Vaan meidän täytyy juurikin virittää E-kieli nimenomaan E-ksi, muuten se ei ole E-kieli. Ja niin päin pois. Tosiaan tämä standardivire on kaikkein yleisin vire, jolla me ollaan opeteltu soittamaan esimerkiksi nämä yleiset avasoinnut, niin sanotut perussoinnut. Tosiaan syy sille, miksi kitara viritetään toiseen vireeseen, on useimmiten ihan taiteellinen, että me saadaan erilaista soundia aikaiseksi. Kitara totta kai kuulostaa erilaiselta, kun kielet on viritetty eri vireeseen. Usein kielet viritetään vähän matalampaan vireeseen, jolloin me saadaan vähän semmoista rouheutta sinne kenties. Ja ylipäätään avoimet kielet kitarassa kuulostaa usein kirkkaimmalta. Ja erilaiset viritykset mahdollistaa usein sen, että me voidaan käyttää enemmän avoimia kieliä vaikkapa sointujen soittamisessa. Sitten se myös muuttaa totta kai vähän sormituksia, nuottien paikkaa otelaudalla. Tämä johtaa sitten siihen, että me voidaan ehkä keksiä uudenlaisia melodioita ja kuljetuksia sitten uuden sormitusten kautta. Ja sitten jossain tapauksessa uusi vire voi myös olla sen vuoksi tehty, että se helpottaa soittamista. Että jos me viritetään kitara niin sanottu avovireeseen, me voidaan jopa yhdellä sormella soittaa sointuja niin, että se muodostaa sointuotteen. Ja mennään siihen tuossa myöhemmin, mä vähän demonstroin erilaisia tunnettuja kappaleita, joissa on kaikissa käytetty erilaista vaihtoehtovirettä. Ylipäätäänkaan sitten tämä vaihtoehtovireiden maailma ei ole mitenkään niin kuin pro-matskua, että siihen voi kuka vaan ryhtyä, vaikka ihan alussakin oleva kitaristi, se ei edellytä mitään huippusoittotaitoa. Vaihtoehtovireillä soittaminen ei ole tosiaan sen vaikeampaa kuin standardivireilläkään. Ainoa, että sormituksista tulee vähän erilaisia, soinoista tulee vähän erilaisia, usein jopa helpompia. Ja nuottikuvassa ja tabikuvassa niin usein vire, jota kyseisessä kappaleessa käytetään, on merkitty ihan sinne nuotin alkuun, joten kannattaa tarkkaan tsekata, mitä siellä lukee. Siellä on usein lueteltu kielikohtaisesti, mihin vireeseen kukin kieli viritetään. Eli tämänkin vuoksi nimenomaan on tärkeä tuntea oman instrumentin kielten vire, mihin vireeseen ne viritetään. Lähdetään tutustumaan ensimmäiseen vaihtoehtovireeseen, jossa me viritään paksuimman kielen D-ksi, eli normaalisti se on siis E. Jotta me saadaan se D-ksi, niin me viritään sitä alaspäin niin, että kieli soi D-nä. Ja tähän on hyvä käyttää apuvälineenä kitaran viritintä, joita onkin tosi paljon erilaisia. Tosiaan kun lähdetään virittää kitaraa nyt sitten uuteen vireeseen ja ylipäätäänkin kun viritetään kitaraa, niin on hyvä käyttää viritintä, niin sitten se saadaan tarkkaan vireeseen. Totta kai oma korvakin kehittyy jossain vaiheessa niin tarkaksi, että pystyy niin sanotusti korvallakin virittää kitaraa. Mutta tässä kohtaa on myös hyvä käyttää virittimiä, niin me näytän pari erilaista viritin tyyppiä tai mallia, mitä on olemassa. Tässä on tämmöinen tosi perinteinen, melkein vanhan koulukunnan viritin kunnon möhkäle. Tämä toimii paristoilla. Tähän saa piuhalla sähkiksen suoraan kiinni, jolloin se on aika tarkka, tai sitten tässä on oma mikrofoni, jota kautta sitten se poimii esimerkiksi akustisen kitaran soundin. Tuossa on taas kerran lueteltu standardivireisen kitaran kielten nimet, eli siellä on E, A, D, G, B ja E. Taas kerran yksi syy sille, että meidän täytyy tosiaankin tuntea oman kitaramme kielten nimet. Ja kun mä soitan nyt sitten E-kielen, niin siellä viisari liikkuu, valo välkkyy E:n kohdalla ja viisarin kun mä saan tuohon keskelle, niin silloin kieli on vireessä. Sitten tässä on vähän tämmönen modernimpi keikkailijoiden suosima klipsiviritin. Itsekin käytän näitä keikalla. Tää on tosi kätevä. Se kiinnitetään kitaran lapaan.
kas näin. Se voi olla vaikka päällä koko ajan, tai se voi laittaa pois päältä tai päällä halutessaan. Toimii myös bassolle, kuten tämä vanha-aikainenkin viritin. Tämä poimii kitaran värähtelystä oikean sävelen, ja nämä itse asiassa aika tarkkoja. Eli mä painan, tai soitan kielen. Täällä välkkyy E ja samantyyppinen viisari näyttää, onko se ala- vai ylävireessä. Sitten moni ammattilainen käyttää esimerkiksi keikkaillessa tämmöistä lattiapedaalimuotoista viritintä, joka on lattialla. Siihen menee piuhat ja soittaja näkee siitä koko ajan kitaran vireen. Ja näitä voi myös totta kai harrastelijatkin käyttää, että se ei ole mitenkään ammattilaisille suunnattu, mutta se on äärimmäisen kätevä. Niissä on myös erilaisia optioita, ne saattaa muun muassa leikata signaalin poikki, kun viritin pistetään päällä, joka mahdollistaa sitten sen, että esimerkiksi biisien välissä ei kuulu kitarasta vahingossakaan mitään pöhinää tai kohinaa, koska signaali on poikki. Aina silloin, kun viritin on päällä. Sitten me saadaan taas soundit kehiin, niin sanotusti, kun pistetään viritin pois päältä. Sitten on nykyään digiaikana totta kai puhelimiin ladattamia virittimiä roppakaupalla. Ei ole pakko ostaa fyysistä viritintä. Netissä löytyy onlineina myös virittimiä ja mitä ikinä. Ja nyt tosiaan niin lähdetään tutustumaan näihin vireisiin vähän käytännön kautta. Otetaan kuuluisa drop D-vire käsittelyyn. Eli tässä meidän tosiaan täytyy paksuin E-kieli virittää alaspäin D-ksi. Ja tämä voi käydä niin, että meillä on kitarassa jo entuudestaan D-kieli, joka on tämä toiseksi paksuin kieli. Eli mä soitan tämän D-kielen avoimena, jätän sen soimaan ja soitan samaan aikaan paksuimman E-kielen. Yhteissointi ei ole hirveän miellyttävä, mutta mä lähden virittämään paksuinta kieltä alaspäin, kunnes korva kertoo, että nyt nämä kaksi säveltä mätsää yhteen. Eli D, E. Siinä ne istuu mukavasti yhteen. Loppuun voidaan vielä tarkistaa viren niin, että soitetaan avo, kaikille tuttu D-duurisointu ja ränkäytäänkin kaikki kielet. Ja me saadaan tämmönen aika muhkeen kuulonen D-duurisointu aikaiseksi. Tosiaan nämä vaihtoehtovireet ei ole sidottuja mihinkään musiikkityyliin, että niitä käytetään ihan kaikissa musiikkityyleissä. Ja esimerkiksi tätä droppi D-virettä kuulee tosi paljon rockimusiikissa, hevissäkin, countryssa, bluesissa. Et ei kannata näitä lähteä lokeroittamaan mihinkään tiettyihin musagenreihin. Ja tosiaan niin kun tämä droppi D-vire esimerkiksi soi David Lee Rothin kappaleessa nimeltään Damn Good. Siinä soittaa legendaarinen Steve Vai kitaraa ja se on soitettu siinä akustisella teräskielisellä kitaralla, mutta myöskään nämä vaihtoehtovireet ei mitenkään sidottuja akustisia tai sähkökitaraa, ihan kummallakin kitaralla toimii. Kummassakin kitarassa on samat kielet, joten miksei viretäkin voi sitten niissä käyttää. Ja tämä biisi menee vähän tähän tyyliin. Tosiaan, kun tämä on droppi D-vire, niin tämä toimii hienosti D-soinnun kanssa ihan niin D-duurin. Eli mä otan avoimen D-duurin ja soitan siinä kaikki kielet. D-mollin kanssa toimii hienosti. Totta kai muitakin sointuja voi soittaa, mutta ennen kaikkea noin kaksoi aika muhkeasti. Ja sitten tosiaan, miten tätä käytetään just rockissa paljon, punkissakin on kuullut tätä, niin nyt me voidaan perinteiset kitaran tämmöiset vitossoinnut soittaakin yhdellä sormella. Eli jos mä soitan kolme paksuinta kieltä avoimena, mulla on D-vitonen. Ja nyt mä voin esimerkiksi etusormella painamalla kaikki kolme paksuinta kieltä niin liikutella tota sointua. Kakkosnahan välissä olisi E-vitonen, kolmosessa F, vitosessa G. Eli kannattaa lähteä tutkimaan rohkeasti tätä virettä. Tämä soi myös särösoundilla tyylikkäästi ja tietyllä tapaa helpottaakin soittoa kovasti. Niin. Muita droppi D-vireitä voisi olla esimerkiksi Van Halenin
Unchained ja Led Zeppelinin Moby Dick, joten tsekkaa vaikka noin biisit, niin kuulet lisää käytännössä tätä virettä. Seuraavaksi tutustumme avo D-vireeseen, eli avovire tarkoittaa yleensä sitä, että kielet soitettuna avoimena se soi jossain soinnussa. Eli avo D-vire soi avoimet kielet vapaasti soitettuna niin D-soinnussa. Ja mitä tässä nyt sitten tehdään? Eli paksuin kieli viritetään koko sävel askel alaspäin D-ksi. G viritetään puolisävel askel alaspäin fissäksi. B koko sävel askel alaspäin A-ksi. Ja myöskin ohuin E-kieli alaspäin D-ksi. Ja tosiaan perusvire kuulosti täältä. Ja avo D-vire kuulostaa täältä. Eli nyt sitten tällä avo D-vireellä pystyy ihan taustasta riippumatta kuka vaan soittaa hienon kuuluisia sointuja. Eli kun mä vedän kaikki kielet avoimena, kyseessä on D-duuri sointu. Ja nyt sitten yhdellä sormella voimme soittaa minkä tahansa duurisoinnun. Esimerkiksi jos mä painan vitosnauhalta kaikki kielet pohjaan, kyseessä on G-sointu. Mä voin liikuttaa tämän seiskaan, kyseessä on A. Ja hittibiisi on kasassa. Kavereihin tekee aina vaikutukset, huiluäänet myös, niin ei muuta kuin 12 nauhalta, vaan kaikki kielet. Näin, ja tosta viitosesta sama. Ai että. Jos riffittelypuoli kiinnostaa, niin muun muassa Pearl Jamin Even Flow-niminen kappale käyttää tätä droppi avo D-virettä, ja kyseinen biisi menee suurin piirtein näin. Okei, tsekataas vielä avoin G-vire. Tämä on kans niin ikään hienon kuulonen vire. Ja vertailun vuoksi tässä on standardivire ihan avokielillä. Ja tässä avoin G-vire. Okei, tälläkin vireellä tosiaan, jos mä soitan kaikki kielet avoimena, niin kyseessä on avoimesti soiva G-sointu, G-duuri. Totta kai näin soinnoilla voidaan myös soittaa mollisointuja, ihan mitä sointuja vain. Tässä on molli, G-duuri. Yhdellä sormella kun liikuttelen täällä, esimerkiksi vitosnauhalle painan, siellä on C-duurisointu. Seiskassa D. Sittenhän meillä on taas iso liuta tunnettuja hittejä maailmalta, jotka käyttää avointa G-virettä, kuten Alter Bridge Bandin Watch Over You -niminen kipale. Siinä menee tämän tyyppinen riffi. Toinen esimerkki on esimerkiksi legendaarinen Rolling Stones ja Brown Sugar -riffi. Sehän menee näin. Lop
lopulta näitä avovireitä on olemassa melkeinpä niin paljon kuin on sointuja olemassa. Eli sä voit virittää kitaran teoriassa mihin sointuun vaan soimaan avoimena. Hyvä pari, tai pari hyvää tällaista niin kuin vinkkiä virittelyyn voisi olla se, että mikäli virität kielet kovinkin matalalle, sanotaan enemmän kuin yksi sävelaskel alaspäin, esimerkiksi avo C-vire menee melko alas, niin se tekee sen, että kitaran kielissä tulee melko löysät ja soittotatsi muuttuu tosi paljon. Se voi tietysti mielessä olla ihan mageikin juttu, mutta sitten toisaalta saattaa aiheuttaa vähän helposti semmoista epävireisyyttä, kun on tosi löysät kielet. Niin hyvin moni kitaristi, joka käyttää paljon droppivireitä, niin käyttää sitten vähän jäykempää kielisettiä kitarassa, jotta se sitten tavallaan kompensoi sitä vireen mataluutta. Ja sitten voit ihan lähteä itsekin rohkeasti kokeilemaan virittämään kitaraa erilaisiin vireisiin. Aika hyvä semmoinen ohjenuora voisi olla se, että jos sulla on joku sointu, mihin haluat virittää, sun on hyvä tuntea, mitä säveliä siinä soinnussa on. Ja viritä kitaran standardivireessä oleva kieli lähimpään sointusäveleen, mikä kyseisessä soinnussa on. Ja lopputulos kuulostaa vääjäämättä erilaisilta kuin standardivire, yleensä aika hienolta, koska avoimet kielet soi kirkkaasti ja siitä vaan sitten testailemaan säveltelemään uusia hittibiisejä. Muistutuksena halusin vielä sanoa, että niin kuin noissa mun demonstraatioissa erilaisia vireitä demoillessa, niin mä saattelin paljon sointujuttuja ja riffijuttuja ja ne on tosi omiaan nämä vaihtoehtovireet nimenomaan tohon maailmaan, eli just sointuihin, komppaamiseen ja riffittelyyn. Mutta ei pelkästään akustiset, samat jutut voi ottaa myös sähkikselläkin. Mutta sen sijaan tämmöinen niin solistinen maailma, henkilökohtaisesti itse mä en olisi sinne löytänyt vaihtoehtovireestä ihan niin paljon hyötyä, mutta tunnen toki monia, jotka käyttää tosi erilaisia vireitä myös sit soolopuolella. Erilaisia vireitä voi jopa ihan suunnata sinne soolopuoleen niin, että sulla on vaikka kaikki kielet suhteessa toisiinsa tasaisessa vireessä, jolloin kaikki asteikkomuodot pysyy enemmän ehkä paikoillaan. Ja sitten tietenkin, jos sä virität kitaran tosi eri vireeseen, tästä standardivireestä poiketen, esimerkiksi avoimeen C-vireeseen, niin haluan tosiaan muistuttaa, että siinä vireessä perinteiset pentatonisen asteikon boksit ei enää toteudukaan. Eli koska kielet on erilaisessa vireessä, niin myös sävelet otelaudalla vaihtaa paikkaa, jonka johdosta kaikki patternitkin vaihtaa paikkaa. Mutta totta kai kaikkea voi tottua, ne sävelet on uusissa paikoissa, ne voi opetella, vaatii ehkä sitten tosiaan vähän uudelleen otelauden opettelua, mutta jos sä koet, että sulla on palo siihen, niin ei muuta kuin kimppuun vaan. Ja avovireiden maailma tosiaan on, ja ylipäätään vaihtoehtovireiden maailma on tosi mielenkiintoinen, ja itselle tuo tosi paljon uutta semmoista inspiraatioa siitä kautta, kun nimenomaan menee vähän patternit uusiksi. Ei enää pysty ajattelemaan ihan sen vanhan tiedon perusteella, vaan pitää enemmän kokeilunkin kautta löytää sitten taas uusia juttuja. Ja tässä on taas tämä perinteinen droppi D-vire, mikä toimii hienosti riffiasioissa.